Rosen terapia on kehoterapiaa. Se tehdään hoitopöydällä ja siinä käsitellään kroonisia lihasjännityksiä, mitä meillä kaikilla aikuisilla siellä kehossa on. Käsitellään niitä silleen lempeästi, mutta kuitenkin tuntuvasti. Ei muuteta eikä manipuloida sitä kehoa, mutta enemmänkin sitä, että ihminen tulee tietoiseksi, että mitä siellä kehossa tapahtuu. Kuinka paljon voimaa se keho käyttää siihen, että se ylläpitää siellä niitä jännitteitä. Ja Rosenissa ajatellaan, että ne jännitykset sinne on tullut meitä puolustamaan, pitämään turvassa ja myöskin pitämään tunteita piilossa tai poissa. Aina ei ole mahdollisuutta tuntea niitä kaikkia tunteita, mitä elämän tapahtumat meistä herättää, tai ne ei ole jostain syystä ollut sallittuja. Niin silloin ne lihakset tekee töitä ja pistää ne maton alle piiloon. Rosenissa on mahdollista turvallisessa ilmapiirissä sitten vähän kuulostella, että mitä kaikkea ei ole ollut mahdollista tai sallittua kokea. Minkälaisia uskomuksia meillä on meistä itsestämme ja maailmasta. Ja myöskin sitä kaikkea, mitä meillä on tapahtunut ja miten me ollaan sitä koettu. Ja kun saadaan sille aikaa ja mahdollisuus tuntua niiden kaikkien tunteiden, mitä mihinkin juttuun on liittynyt, ilman että niitä täytyy arvostella, vaan että kaikki on ihan ok, hyväksyvää ja sallivaa, niin silloin se keho rupeaa yleensä rentoutumaan ja vähän hellittämään niistä pidäkkeistä. Ja sitten saattaa myös tapahtua niin, että kun sitä keho lähtee hellittämään jostain jännitteistä, suojauksista, tai sen ei tarvitse enää pitää niitä tunteita, mitä on pitänyt pitää kaikki nämä 10 vuodet sisällä, niin se rupeaa rentoutumaan. Ja myöskin mieli rupeaa vähän niin kuin aukeaa eri tavalla. Että nyt kun onkin jotain siellä kehossa muuttunut, niin se saattaa muuttua myös siellä mielessä. Ja sitten elämä saattaa lähteäkin vähän eri raiteille, kun se ei enää toimi sen alitajuisen puolustusmekaniikan reagoinnista. Oikein kiehtovaa, ihanaa, lempeätä. Tervetuloa kokeilemaan.